se, että ihmiset usein ajattelee, että erilaisuudessa on jotain niin kuin ongelmaa, haittaa, rajoitetta, erilaisuus on kallista. Tämän tyyppinen asenne pitäisi kääntää toisinpäin. Hei, tämä erilaisuus antaa uutta mahdollisuutta, uusia bisnesideoita, uusia asiakkaita kenties. Et ihmisten pitäisi rohkeammin kiinnostua näistä erilaisuuksista, jostain oudoista asioista ja antaa itselle mahdollisuus tutustua niihin uusiin erilaisiin asioihin ja sitten antaa myös tälle uudelle asialle tulla myös minua lähemmäs. Tavallaan, että se on monemmin puolesta antaa mahdollisuuksia molempiin suuntiin. Se avaa niin huikean määrän uusia ovia ja uusia mahdollisuuksia, uusia bisnesideoita, mitä ikinä. Et monet ajattelee aina, että tehdään tätä samaa vanhaa rataa, että tämä toimii ja hakkaa päätä seinää ehkä jonkun tietyn asian, mutta kyllä se tulos siitä vähitellen muuttuu, et kun vähän fiksailee, mutta ei, se on niinku ajan hukkaa, että parempi vaan rohkeasti lähteä kohti jotakin, niin kuin tavallaan pois sieltä omalta mukavuusalueelta, tutustua johonkin uuteen. Voi olla, että sieltä kautta löytyy sitten ne tärkeät uudet ratkaisut ja saa asiaa oikeasti eteenpäin.